Seppälän Teron kanssa soiteltiin, että istutaan joku ilta alas ja keksitään jotain. Sitten istuskeltiin tuossa ABC:llä, meni varmaan 20 kuppia kahvia ja muutama tunti. Ja tässä oli sitten lopputulos. Sitä nyt jalostettiin tässä sit matkan varrella. Mietittiin vähän kaikki, että joulu on tulossa ja olisi kiva jotain antaa, tehdä jotain hyvää. Ja aluksi meidän idea oli aika paljon köykäisempi. Mietittiin, että ihan meidän yritysten voimin joku ihan pieni tyyli, just päivän remontti, mutta aika paljon pienemmässä mittakaavassa, mitä tämä nyt sitten lopulta oli. Niin sitten se idea jalostui siinä pitkän matkaa ja juteltiin tästä, kerrottiin tästä yhteistyökumppaneille ja tosi moni oli, että hei vau, me halutaan mukaan tähän ja saatiinkin. Meillä on nyt on yhteensä nyt 12 yritystä tässä mukana, niin saatiin toteutettu tää vähän suuremmassa mittakaavassa. Että kaikki materiaalithan nyt saadaan sitten yhteistyökumppaneille lahjoituksena. Ja sille. Saneerausta, uudisrakentamista pääasiassa nyt ollaan keskitetty vahinkosaneeraukseen. Kylpyhuoneen vesivahinkoja ylipäätään. Ihan aika laidasta laitaa, että meillä on vähän eri alan ammattilaisia ja yrityksessä, että lähestulkoon mitä vaan ja mitä haastavampi operaatio on, niin sitä enemmän tykätään. Montaks henkilöitä työllistä? Meitä on yhteensä nyt 5. Okei. Okay. Sillä saa jo tehty ihan hyvin. Joo, ja sitten on laaja yhteistyöverkosto, että ei niinku resursseista se jää kiinni, että aina saadaan sit jeesiä. Osaavat sähkärit ja putkimiehet löytyy lähipiiristä, niin saadaan sitten kaikki remontit sillä ja avaimet käteen periaatteella kyllä paketti. Nyt niinku siihen pohjalle lauda ja siihen tulee uusi katto vai? Siihen tulee paneeli päälle, joo. Silleen kun mä ymmärrän remontissa mitään, niin minkä takia nyt täytyy laittaa toi lauta alle? Se mahtuu välissä mennä sähköt ja pysyy katossa. Okei. Okay. On joku kiinnityskohta, mihin se kiinnittää se paneeli. Toki nyt tulee uudet sähkövedot. Sinne tulee uudet joo. Halu. Joo. Ei akkukone käy. On yritykset lähtenyt hyvin mukaan tähän? Käytännössä joo. Joo. Voi sanoa, että kaikki yritykset, keneltä niinku kysyis ja pyysi jollain tavalla osallistumaan, niin voi sanoa, että ei yksikään niinku kieltäytynyt. Siinä mielessä aika
tota... Joulumieltä ihmisiltä. Aika. Niin, kyllä. Odotas mä aika paljon. Tämähän on vissiin myöhemmin joskus puhkaistu tää oviaukko. Okei. Mitä paimekki tekee? Mitä me tehdään? On tämmönen siivous- ja kiinteistötarvikkeiden tukkuliike. Okei. Tota tännekin vähän kuluttava aikaa ja sitten nämä siivoustarvikkeet tuli meidän ja yhteistyökumppaneiden kautta, mitä tässä käytetään. Sitten vähän vessa- ja talouspaperi ja pyykkipulveri tuolla. Okei. Isäntä rajalle. Tero silloin joskus heitti tämmöisen idean ja mä sitten tulin heti mukaan päin. Valoa kansalle, joka vessassa vaeltaa. Hei on! Mä olen Kakaal! Lady Kakaal! Tero on Akualta keskellä vai? Ja. Panna tänne kalteri tänne. Se on sähkövastuksella lämpenevä. Joo, 100 wattia. Ei vielä hirveä sähkönkulutus. Mitä? On tos hirveä sähkönkulutus. Ei, 100 wattia. Okei. Okay. Ei sit oo paljon. Ei oo mitkään ihan pahaa. Saa pyyhkeet kivasti kuivumaan. Ja... Tällainen mukava. Täällä oli aikaisemmin noin vehkikotalla käytössä tämmösel... Hyvin turvallisella. Jatkojoulu. Nyt vesitilassa tommonen jatkojoulu. Kyllä. Se täyttää melkein IP44 suojauksen. Teikö paljon uusia sähkövetoja tänne asuntoon remontin yhteydessä? Ei oikeastaan uusia vetoja hirveästi jouduta tekemään. Aika vähän. Vanhat piilotellaan fiksummin. Vanhat piilotellaan ja korjataan kaikki semmoset. Semmoset niin tota... virheet ja kuskat, mitä löydetään, niin otetaan pois ja vaihdetaan rasia. Toimitetaan kiinnikkeet ja muut suojantarpeet, okay. Mitä sitten tuleekaan mieleen. Mitä Tulmaks tekee? Me ollaan tota, kotimainen suojan ja kiinnityspalvelu ja muita, mitä asiakkaat yleensä tarvitsee. Meillä on sähköalan yrityksiä, teollisuuteen, mitä ikinä tuleekaan mieleen, niin täyden palvelun talo. Tämä on Turussa toimiva vaikka? Raisiossa. Raisiossa. Joo. Okei, mitä niin. Olette auki? Me ollaan 7-4 ja plus 24 tuntia.
Oliko se yritysmyyntiin keskittynyt? Joo, varmaan. Yritysmyynti ja onne tietysti sitten tota... Joku neljän asia varmaan. Yksityishenkilö pystyy myös käyttämään meitä. Okei, okay, se on semmoinen tärkeä se, kun kaikki ei myy yksityishenkilöitä. Joo, kyllä meillä on ihan kortti ja käteis kauppa käy myös. Mitä? Loistavaa. Kyllä. Mietteet sulla on päällimmäisenä? Ihan hyvä, että tämä on ollut tosi mahtava kokemus. Aluksi tuntui aivan uskomattomalta, että voiko tämmöistä olla. Ja nyt kun tämä on ollut, niin tämä on ollut kyllä tosi hieno. Olen tyytyväinen, että silmällä kestää tottumista tähän näin, mutta aivan mahtava. Todella hienoa työtä.